Kyllä siisti se. Onks tää se vipu, mistä nyt koneitakin tunkataan? Ei inahakkaa, ei se. Arvo, ettei se potkasekaan, kun se voi potkata taaksepäin, niin pitää kyllä niinku... Ja. Että väistäpä vähän. Tai siis älä pidä näppejä siinä niin. Noniin, minä pyrin. Oho. Bensan ei luopu. Kurkkaa tankki! Onpa raskas. Mä otat tän. Jumalauta miten hienoa. Laita aivan niin voi. Me näyttää akkua lopussa, koska se ei todellakaan inahtaa. Vaikka se on Paska. No hei, jos mulla on johtoja, niin Niin. ottaa siitä. Vetee autosta. Niin, mehuttaa. Kupa taas. Siis kyllä se... Ei vittu, ei voi olla akkua se loppu. Kyllä se startti ainakin äsken. Niin. Ei meillä ihan yhtään. Se startti, koska... Tuossa on akku ollut vähän huono. Niin... Mutta hei, urheillaan. Työnnetään kaikki tätä autoa edestakaisin. No mut siis tossa on tästä tohon suuntaan isompi alamäki, mutta... Mä oikein uskon. Ei niinku edes luppaa kyllä. Niin. Kyllähän sen pitäis vähän luupaa. Kyllä sitä työntää. Ei äskenkään ollut lähelläkään toisaalta. Ei. Leppeltiä. Nyt on akku sopii niin. Joo. No sit jos kokeillaan, että ottaa nulta virtaa. Laitetaan. Näyttää varmaan sitä. Ei vittu. Ei se, ei niinku... Mä ei kyllä hirvi- saa uskoa, että se on pelkästään akussa. Harvoin kun se Jari just lähti, sehän se olisi pistänyt kaikki Ondikseen. mikronikikkaan jotakin. Ei, vähän. Joo. Kokeillaanko me kertaalleen sen mäki vai työnnetäänkö suusulla takas tonne ja... Äänestys. Mun mielestä työnnetään takaisin tonne ja Niin. kokeillaan letkuilla. Vähemmän damakea tulee siitä.